Sellaiset käsitykset, että tietysti se perustuu ydinturvallisuuteen. Totta kai se Naton iso nyrkki, se vahva ase on siellä. Mutta totta kai myös tavanomaisissa aseistuksissa. Samalla Nato on lisännyt tähän konseptiinsa tämän siviilikriisinhallinnan elementin hyvin keskeisesti. Ja tuo siihen mukaan myöskin nämä kumppanimaat, Suomi yhtenä tällaisista. Mikä on tulevaisuuden tarina? Olemmeko me jäsenenä vai emme? Niin sanoin, että se pitäisi katsoa tämän koktailin valossa, mikä on Suomen pitkän tähtäimen ja tämän laajan turvallisuusajattelun valossa se meidän intressimme, jolloin me parhaiten lisäämme sitä kansainvälisen turvallisuuden lisäävää ominaisuutta. Henkilökohtaisesti näen ison eron esimerkiksi Venäjän kommenteissa siihen, miten he suhtautuisivat Suomen NATO-jäsenyyteen verrattuna miten suhtautuvat Georgian tai Ukrainan NATO-jäsenyyteen. He puhuvat, että se on Suomen oma asia. Olen itse henkilökohtaisesti kasvosta kasvoihin ulkoministeri Lavrovin kanssa asiasta puhunut useampaa kertaa. Tiedän sen. Ja kun he sanovat, että NATO-jäsenyys on Suomen oma asia, niin siinä on melkoinen ero siihen, kun he sanovat, että heidän kuolleen ruumiinsa yli vain voi Georgia tai Ukraina olla NATO-jäsen. Nämä nyanssit pitäisi kuunnella, osata mieltää ja ymmärtää kansainvälisessä politiikassa, kuinka ne ovat. Ja me lisäämme samanaikaisesti Naton ja EUn keskinäistä yhteistyötä merkittävästi. Suomihan on mukana Naton melkeinpä kaikissa toimissa, mutta emme päätöksentekopöydässä. Emme saa Naton taustatietoja käyttöömme, niin kuin hyvin ymmärrätte, tiedustelutietojen merkeissä ja niin edelleen. Mä en kauheasti usko, että Suomen kuva maailmalla nyt on kiinni siitä, että olemmeko me Natossa vai ei. Sillä on marginaalinen merkitys siitä huolimatta, että hyvät ystäväni Martti Ahtisaari ja Tarja Halonen käyvät asiasta keskinäistä tukkanuottasilla polvoa. Mutta mä en usko, että siis Suomi on niin vahva brändi ja kova juttu kaiken kaikkiaan, että meidän maamme kohtalo ei ole siitä kiinni. Kyllä Suomi sinänsä tästä huolimatta pärjää. Mutta kysymys onkin siitä, onko se meille muuten viisasta. Joku sanoo, että Suomi pyrkii rauhanvälittäjäksi. Ei kannata olla sotilasliitos mukana. No miten Norja voi olla sotilasliitos jäsenenä ja silloin ehkä tunnetuin rauhanvälittäjän profiili maailmassa? Ei se siis ei nämä asiat ole niin yksinkertaisen totuuden takana kuin mitä monta kertaa halutaan väittää. Tai puhutaan siitä, että se vaikuttaa meidän sotilaalliseen toimintaamme asevelvollisuuden merkeissä, maanpuolustustahdon merkeissä ja niin edelleen. Onko sen vahvempaa maanpuolustustahtoa löydettävissä kuin vaikka Norjasta tai Virosta, jotka ovat NATO-jäseniä? Asevelvollisuutta tämä ei meiltä vie, eikä meille tule niitä pelkoja, joita minun mielestäni uhaten halutaan tähän asiaan esittää. Mikä on sen kustannusvaikutus? NATO vaatisi 2% bruttokansantuotteesta. Niihin taitaa olla niin, että pieni vähemmistö NATO-jäsenmaista saavuttaa sen bruttokansantuotetavoitteen. Erään ulkoministeriön laskelman mukaan, jos me toteuttaisimme kaikki velvoitteemme suhteessa NATOon, se merkitsisi meille vuositasolla tuollaisen 40 miljoonaa euroa lisää puolustusmenoja. Paljon tai vähän sitä voi jokainen kohdellaan miettiä, mitä se kaiken kaikkiaan tuolloin tarkoittaisi. Yhtä kaikki, mulle on tämä kysymys aika harvinaisen selkeä, kuinka tässä asiassa pitäisi mennä eteenpäin. Suomen on aihetta lisätä kansainvälistä yhteistyötään kaikkien merkittävien kansainvälisten järjestöjen kanssa. Ja NATOa merkittävämpää transatlanttista yhteistyöjärjestöä minun on aika vaikea löytää. Meidän ei pidä tietysti ryntäillä ja toimia niin, joka ei vastaa Suomen kansan perimmäisiä etuja ja kansalaisten mielipidettä. Sitä on kuunneltava, se on otettava huomioon, mutta milläs kansalaiset voivat muodostaa mielipidettään, ellei me keskustelisi näistä asioista avoimesti. Sen vuoksi kiitän Timo Heinosta, että hän on halunnut tämän tematiikan tuoda tänään meidän keskusteltavaksi. Kiitoksia.